Yksi testing 1, 2, 3. Testaamme. Jos haluat kikkailla zoomauksella, niin tällä pystyy zoomailemaan. Tässä zoomamme nyt Ville Oksaseen. Hän on paneeli vete. Mitä haluat sanoa Ville yleisölle? Vaikka tekeminen seuraavaan ehkä tunnusvaiheen ydinteema, niin sitä käytävä keskustelu tulee todennäköisesti osoittamaan, että miten hyvin ehdokkaat osaa adaptoitua tällaisiin vähän haastavimpiin kysymyksen asetteluihin. Tämä kuulosti hyvältä. Täällä Ville Lehtola. Ville, sä oot Espoosta. Kyllä, mä oon Espoosta. Ja jos sinä saat päättää, niin vielä itseään, niin osaa vieläkin. Kyllä joo, siis nythän niin on tehty ihan viralliset arviot siitä, että siirtymäkauden jälkeenkin niin tulisi mieli olla vuodelle lisäkustannukset siitä, että jos lähdet sairastaa tämän pakkoliitoksia. Että kyllä näissä niin kunnallisissa asioissa mennään sen niin kuin, palvelut ja tavallaan nämä elinkeinon asiat edellä. Että pidetään huoli siitä, että peruskuntalaisten arki toimii ja ei yritetä mitään suuruuden hullua harjoitusta. Ja sitten mä puolestaan Ossi Mäntilahtia, yksi paneelin alullepanijoita, ja mä olen ihan samaa mieltä herrojen kanssa siitä, että tämä tekijänoikeusasia on niin tärkeä juttu, että siitä pitää käydä keskustelua myös siitä huolimatta, että meillä on kunnallisvaalit. Tosin mä olen Villen kanssa pikkasen eri linjalla tästä kuntapolitiikasta ja kuntarakenteesta, mutta se varmaan ei ehkä ole ihan tänne illan ykkösasia.